Oulasvuo Jimi Arantalta, moro, ja nyt käydään vähän S2-imurin ominaisuuksia läpi, mitä olisi asiakkailta toivottu. Eli mulla on tässä H-luokan imuri, 2400 wattinen, Von Arxin tekemä loistava S2, joka hyvin pitkälle noudattaa tätä markkinoiden myydyimmän imurin tuttua kaavaa, mikä on hyväksi todettu. Täältä kun aloitetaan vähän käymään läpi, niin moottorit on tässä sijoiteltu niin, ettei ne imee enää pölyä tuolta alapuolelta suoraan konekoppaan ja sitä kautta tuo elinkustannukseen merkittävää nousua. Suodattimet täältä kun napataan esiin ja laitetaan se tänne, niin näin meillä toimii samat suodattimet, sekä tää esisuodatin että hepasuodatin, joka käy tästä tähän. Suodattimien hankinta on myöskin elinkustannukselta edullisempi Von Arxin imuris. Hepasuodattimet on 30 kappale ja Kartio 40 kappale. Eli taas saavutetaan merkittävää säästöä myös hankintahinnan lisäksi, joka on tämän imurin kohdalla 1665 € valmiina paketilla. 50 millisen letkulla, longopäkillä, putkella, suulakkeella, suodattimilla. Eli täysin käyttövalmiin pakettina. Varaosat on äärimmäisen kilpailukykyisesti hinnoiteltu. Ne on todella yksinkertainen vaihtaa. Täällä on hienosti tilaa ja tästä ei asentajalle oikeastaan mitään kulttuurishokkia tuu tämän varaosien vaihtamisesta. Sitten kun me otetaan imurit tästä vastakkain, niin me nähdään, että pyörien koko on huomattavasti suurempi, mikä takaa sen, että ne on myös helpommin liikuteltavia, sekä myöskin se kesto, koska ne on umpikumipyörät. Myös etupyörät on kokenut pienen parannuksen sen suhteen, että ne on isommat ja myöskin umpikumi. Elikkä näillä asioilla on yritetty tehdä se, että saada koko imurin eliniästä huomattavasti edullisempi kuin tämä. Sitten vaan miettimään, että kummin se on, että jatketaanko tästä uusilla malleilla, missä on piirikortteja sun muita kuluvia osia. Se on ainakaan meidän asiakkaat ei ole ollut mielissään tästä muutoksesta, mutta tässä on tuttua tavaraa, samaa vanhaa tyyliä. Sitten.